Päivä kakku tai likainen astianpesukone? No testis tänään. Onks likainen astianpesukone vai syntymäpäivä kakku? Mitä sä nyt teet? Ei siihen karkkien päälle. Mitä tapahtuu taas? Tykkäätkö sä Kassu kirpeistä tai väkevästä karkista? Tykkään kilpeistä ja väkevistä. Noniin, no sit tää on Jusso-viva sulle. Jos tää on sun mielestä liian... Senkin mansikka. Mansikkaa. Jaksaa sä syödä loppuun? Siinä on napa. Eihän napan kuulu olla noin alhaalla. En tiedä. Toi napahan on jo melkein pippelissä asti. Nallen pippelissä. Tää on mandaliinin, hei. Tää on mandaliinin... Tää on vähän niinku mandaliinin. Mandaliinissa on tätä väliä.